No niin, hyvää iltaa taas ja jatketaan Geocacheria parin taukopäivän jälkeen ja sitten tämmöisen spottasi, eli tavallaan kultainen kolmio. Ja se meinaa Helsinki, Turku, Tampere. Ja se kun kartalta katsotaan, se on semmoinen kolmio periaatteessa. Ja se on kuitenkin 50 000 sijaintia yli. Ja mappi oliko easy, mutta katsotaan nyt. Voi olla, että on ihan hauska. Tai sitten on niinku tosi vaikeita kohtia myös laitettu. Ensimmäinen kohta näyttää suukot olkoon kaupungin sisällä. Mutta, oliko me Tampereella, eikö Tuusula? Eli ei olta, jos välillä ollaan. Helsinki. Ihan niinku Kiltaa. Kaleva. Jaa. No Tampereellakin on Kaleva, mutta on tappanut selvää, että varmaan monessa muussakin on semmoinen. Keskustan kehää. Täällä on aika siistin näköistä. On niinku uudempaa talloista ja muutenkin silleen siistiä. Mikä oli Sibeliuksen joku tie? Ihan se katoskoo homma. Okei. Okay. Mutta nyt tässä nähdään hyvin näitä hommia. Urheilupuisto. No, mä kaikki olen ihan niin heprejä nämä, että joku keudatalo. No kuulukkas, vaikka se onkin parkkihalli vaan tuommoinen. No, mutta niin, nyt pitäisi niin tämän kolmion niin sisältä löytää paikkaa. Mikä tämä on? Ei niinku hirveesti oo kyllä käryä, täytyy sen verran sanoa, että on aika pihalla. Hämeenlinna se ei voi olla, koska niinku tämän kolmion niinku ulkopuolella just. Siinä nyt ei passa sekaantua sinne. Mutta. Missähän nyt täällä on Tuusula tällä kartassa ees? En minä sitäkään tiedä ees. Ei niinku mitään käryä, missä se on. Niinku kerrankin on sen verran sekaisin, että ei ole niinku mitään käryä missä päin tällä se on. Meidän pitää lähteä eteenpäin, mä oon aika kujalla oikeesti. Hei. Mikä ne katoo se, kun tuossa ollaan alla, oho. Se on keskustan kehää. Tässä nyt on niinku tie löytää. Täällä on 140, joo. Se on niinku suoraa. Tämä tämä sitten on periaatteessa kolmio, jos nyt miettii tarkalleen, niin sehän jää tänne ulkopuolelle, jos nyt oikeasti rupeaa tarkasti miettimään. Niin tämähän on nyt tavallaan sitten huijaus tämä. Ymmärrän jo, että se on tämä Helsingin tämä alue tästä, myös se ei ole sitten kolmio ollenkaan. Elikkäs. Olisi tämä varmaan Vantaakin otettu tähän sitten. Nyt varmaan pitäisi veikata. Muuten menee liian paljon aikaa tähän. Jonnekin tuonne me on laitettava varmaan tämä nyt. No ei se kaukana ollut, mutta me oltiin Keravalla. Missä päin se tarkalleen on? Tuossa. Joten kyllä aika niin kuin ohi tuosta kolmiosta, jos totta puhuttaa. Eikä se ole ajatellut, että niin kuin, se on niin kuin johonkin tähän reunaan. No ei voi mitään. Tämä on tämmöinen kaupunkikohta, joka on hyvä homma. Tässä voi olla kaikki tämmöisiä, mutta mistä sitä tietää. Onko tuolta hiekkatiepätkiäkin varmaan saatavilla. Ollaanko me taas nyt Helsingissä vai missä me ollaan? Ei ainakaan näytä yhtä tutulle tämä. Siinä on Sivaa ja sitten en saa selvää, mikä tuo paikka, mutta joku baari varmaan. Mikä me täytyy ympyrää kiertämään, taidettiin lähteä, joo. En yrittää takaisin päästä siihen Sivalle. Eikö en muuten lähtenyt ympyrään, lähdin jonnekin Sointulan päiväkoti. Missä on Sointula? Okei. Se on täällä se päiväkoti, joo.
Sieltä ei mitään muuta vinkkejä kyllä oo. Miks mä en tonne niinku pääse? No nyt pääsen. Nyt tuntuu, että kerrättää ympyrää. Vahvasti tuntuu sille. Joo, täyttä mennä tänne takaisin. Tänne päin nyt lähettää. Täällä varmaan isompaa kylttiä, joo. Eikö? Eipä muuten ollut. Tai isompi tie nyt tuli tähän. Lähetään tänne päin, näyttää, että tänne päin, joo, eikö taajama lähtee pois. Väärä suunta, tänne päin pitää mennä. Oli joku leirintäalue siinä. En saanut selvää, mikä se oli. Apianlahti. En ole kuullutkaan tuommoista paikkaa. Joku nyt joku kyltti pitäisi saada. Niin sitten voi niinku veikata. Lumikorpi, okei, sitten on tuolla tuo huoltoasema löytyy, jipii. Ravintola. Ollaan selvästi tämmöisen niinku pienemmän paikakunnan kylälle täällä. Tämmönen kyläraitti tässä nyt menee. Liikuntahalli. Ja uimahalli. Tuossa olisi tuo vaakuna, mutta enpä kyllä tunnista. En ole vaakunoista yhtään niinku niihin perehtynyt oikeastaan. Täällä auki vähän isompaa, se on tähän kyltti täällä. Linja-autoasema. Aika... No, ihan peruskokoinen. Täällä on tämä. Hämeenlinna Tampere. Tää 30 Toijala Kangasalaa. Entäs tämä toinen puoli täällä? Oho. Apia. Onko se jossain niinku, onko se jossain Nokialla olla? Mulla ei mitään niinku käryä. Kuulostaa tosi oudolle. Ei nyt usko, että se täällä on, mutta katsotaan nyt nopeasti. Ei ne ole Apia nimistä kaupungin osaa, mitä ajattelet, että se on. Joo. Saastamalakin se voisi olla kyllä. Vaikka nyt tavallaan sekin on kolmio ulkopuolella. Joo, ei. Mitähän nyt ihmettä? Toijala on tuolla, joka on tuohon merkitty. Koska Valkeakoski. No se voisi olla, se on niin tässä välissä. Meidän tänne on melkein veikattavaa nyt kyllä. Toivottavasti tämä iso tie tässä, mitä me ollaan nyt menty, ettei vielä järvelle päästy. On täällä vesistö, jes. Okei. Okay. Sitten me laitettava... Ja me täältä on lähetty, mutta mä veikkaan, ollaan nyt tässä kanalilla. Joo, tuo näyttää samalle ja sitten tuolla on kävelysilta, niin se näyttää samalle. Ja täällä on api. Ja joo, me ollaan nyt niinku Valkeakoskella, mutta missä siellä, niin en tiedä tarkalleen. Valitetaan tuo merkki, niin jossain täällähän me ollaan täällä. Mikä tuolla? Ai vähän heitti liikaa ehkä. Mutta tyytyväinen on, että löysin tuo nyt ylipäätänsä, että onkohan kauan meni tuo kyllä löytää, mutta ei mitään, ihan kivaa kohta muuten. Meillä on vielä valmistu yksi tassi. Magnitaloja. Teillä voi, että mikä paikka tuosta on. Nyt tällä kyllä veikkasin Turkua. Ihan nyt jos äkkiseltä pitäisi veikata. Ollaan vähän korvessa taas. Eikö ole yhtään kylttiä? No eipä oo. Paitsi tässä jotain. No ei oo enää. No en saa selvää. Se on se lukee paikan nimikin jossain kyllä. Vähän tämmöistä pienempää tietä nytte. Että oltaisiko jopa kolmio nyt joku se keskellä.
täällä niinku mitään. Hyvin toimii kartta, ei pukita, nyt tullaan johonkin. Työpaikka-alue ehkä. Et on niinku mikään niinku iso kaupunki kyllä voi olla. Jossain sen tuntumasta on kuin pienemmästä kylän liepeillä. Sauna. Ankkuri. Tuolla kyllä on niinku kerrostalojakin tuolla näkyy taustallaan. Tuolla kyllä niinku kartta. Tuosiko hyvä, jos todellakin paremmin tuon kartta. Tavallaan paikan niinku kartta on siinä saatavilla helposti. Sitten vaan niinku lähtis veikkaamaan ja kahtomaan kartasta, että löytyykö samanlaisia. Täällä on laskettelu rinne muuten, eikö? Mä en nyt tiiä. Otan nyt selvää tuosta sitten. Nyt pitäisi tavallaan lähteä veikkaamaan jo. On tähänkin kohtaan nyt mennyt turhan paljon aikaa. On täällä joku laskettelupaikka. Tämä on kuitenkin tuo hiihtohissi tuossa. Hirvensalo. Missä on Hirvensalo? Ei mitään kärryä ole kyllä nyt. Ja tuskin nyt löytyy tällä tavalla, kun mä zoomaan, niin ei varmaan löydy tästä alueelta Hirvensaloa. Joo. Hämeenlinnan lähelle ehkä veikkaisin, en tiedä miksi. Tähän nyt kohta tämä kartta sitten menee viimeistään pieleen, jos on mennäkseen. Tämä nyt tämmöinen pienempi paikka saatti, jota en tunnista. Eikä että niinku mitään kylttejäkään nyt oo. Varmaan katsojista ainakin 20% on tunnistanut tämän jo. Joo, minä nyt veikkaan. En mä oikeasti saa tätä mitään irti tähän aikaa. En usko, että täällä Tampereella ei välttämättä kyllä tuo oo, mutta... Joo. No, nyt iskettää vaan niinku keskelle tuon. En mä nyt oikeesti muuta keksi. 100 kilsaa. Eikö täällähän se oi jo Hirvensalo Turussa, iso tuommoinen paikka. No niin, hienosti. En tiedä tuota. Mä niinku tiedän vaan tuon Ruissalon Turusta. Mutta Hirvensalo ei soita kelloja, mutta joo. 6-9 pistettä, kelpaa. Nyt kun tavallaan kartasta ollaan menetetty hyvät pisteet. Eka kohta oli heikko, mutta siinä vielä olisi pystynyt pelastamaan. Sitten kolmas kohta meni pelit pitää niin tavallaan. Sitten voi tavallaan niin veikkailla. Ei ole enää niin paineita saa hyvää tulosta, kun kartta meni tuohon äskeiseen. Pieleen. Tullaan taas jossain vähän niin syrjimmässä. Tullaan taajamaan, mutta mitä täällä taajamassa sitten on? Muuta kuin tämä kylän raitti taas. Paljon löytyy omakotitaloja kaikkea ympäri molemmilla puolella tietä. Okei. Nyt tuli se nyt myrkyn lykkäs. Yleinen tie päättyy, se on huono merkki aina. Tämä tie tässä on niinku myös huono merkki. Tullaan nyt niinku asutusalueelle. Esimerkiksi sanottuna umpikujassa ollaan nyt. Tällä ei niinku mitään infoa tule löytymään. Joo. Vaikea kohta nyt tuli, mutta mennään nyt tänne päin, sitten veikattaa äkkiä. Täällä meittää voi olla joku niinku... Täällä toisessa puolella joku vihje. On täällä joku... Valkoinen kyltti, joka on huono aina kyllä. Yrjyn pohja. Hei, Lielahti on Tampereella. No niin, no sitten, okei. Okay. Jossa nyt Tampereella ollaan, täällä on Lielahti. Ryydinpohjakin, kun miettii, niin kuulostaa tutulle.
jossa me ollaan täällä niinku Perseissä. Joka on niinku tavallaan Tampereen lähellä, mutta täällä on vähän niinku... On niinku omaa rauhaa jopa täällä, mutta panettaapa tuosta. 4 kilometriä, tosi hyvää, tosi tosi hyvää. Tuo alun jälkeen. Oho, nyt on hienoa. Onko tullut vaan vai eikö, kun minusta näyttää jollekin joelle. Tuo on kyllä puki kohta vaan tullut. Ai. Niin viimeinen kohta sitten vejetään varmaan aivan liikkumatta, kun täällä ei voi niinku liikkua kunnolla. Täällä on tosi paljon peltoa. Meidän on pakko olla täällä. Laitetaan nyt suoraan tuossa, jossa tuossa, noin lähellä se oli. On pitänyt peltoa seutaan, että ei oikeastaan muualla voi olla tämän kolmen siellä kuin täällä. Pistesumma nyt, hei! Mitä mä tein? Täältä näin. No. Tulos on tyydyttävä, mutta silti aika niinku pettynyt kyllä voi olla tuohon. Ei voi mitään. Oli tavallaan helppo. Sitten oli pari vaikeaa, niin se vähän niinku siihen kusahti. Kiitoksia kaikille ja palataan taas. Hei.